Tänä vuonna Suomi on ollut Euroopan unionin puheenjohtajana. Sen kunniaksi seiskaluokkalaiset ovat valmistelleet teille katsauksen eurooppalaisen joulunviettoon. No nykyään nuoriso pitää enemmän elektroniikkaa. Ja nyt se pyyhätään Kremlin ohi. Onko täällä kylttejä opettajia? Vai niin? Terve joulupukki. Minä olen Pakkasukko Vienajalta. Ja tässä on lapsenlapsuus Negurusta. Ja lumityttö. Mutta hyvää päivää, herra Pakkasukko. Kiitos. Olemme täällä Pakron yläasteella katsomassa Suomessa asuvia vienalaisia. Negurusta. Laittaisiko tuuliaiset huuseen? Onpa sinulla komeat hevoset. Siinä on jo mainio hevosroikkani, mutta onpa sinulla juupea puoro. Muut poronat on. Erilaista punaviiniä jouluateriaa varten. Hienoa, najon joo. Ja jälkiruokaa varten hankin kuohuviiniä. Najon joo. Sitten. Yöllä, kun lapset ovat nukkumassa, tulee Nikolaus. Hän jättää kilttien lapsien lautasille karkkeja ja muita herkkuja. Nikolauksen jälkeen tulee Krampus. Hän antaa tuhmille lapsille risuja. Se on Weihnachtsmann. Ai siis Weihnachtsmann. Veina Endotanttu. Heinzelmäisen. Le soleil sur la pluie, à minuit, il y a tout ce que vous voulez. Du champagne? Merci. Sahti kuningas. Minä olen Kvintti, Herodeksen sotapäällikkö ja Matias on Märki, tähdeskylä. Ja minä en ole mikään murjainen kuningas, enkä kumarra Herodesta. Minä olen Darth Vateri ja te kumarratte minua. Sillä pimeä voima ja pimeä energia hallitsevat maailman kaikkea. Herodesta pitää kumartaa! Ja en varmasti kumarra! Hei! Antaa nyt olla! Ei tästä tapella! Ja et mä osaa... So this is Christmas, and what have you done? Another year over, a new one just begun. And so this is Christmas, and a happy new year. Let's hope it's a good one. Without Juhla on päättynyt. Todistukset jaetaan kotiluokissa. Hyvää joulua ja virkistää lomaa kaikille.